tilanne on hyvin outo. Asia koskee sitä, että on kysymyksessä maanantai-aamu. Ja Metsässä. kysymetään miksi, minkä takia. Hyvä idea, Tom. Hyvä idea. On. Lapin kesä. Ai vittu mäkin käsissä. Se kyllä. Tanoi, se ei tullut. Otapa tuosta. Lupaas vaan. Musta annetaan return to sender. Love you standard. Love you standard. Piitillä. Voisin näyttää teille tän niinku tän. Koska pitää ihminen katsoa elämää niinku monelta eri kantilta. Nimenomaan. Katso. Aina.